lopulta se kärjistyi siihen, että maalarilta katkaistaan sormet, jos et tee. Että sä saat 500 000 heti, kun nämä todistukset tulee euroja, ajattele. 500 000 euroa heti, kun he saa Ranskasta esimerkiksi ja Ruotsin puolelta aitoustodistukset. Ja tottahan ne sai, kun ne manipuloi mustavalkoisia valokuviakin, että siellä näkyy vanhassa valokuvassa mummaalaama taulu seinällä. Siinä oli monta välikättä, jossa sitä rahaa tuli. Tosin ei mulle. Suomen suurimmassa taideväärennysjutussa on luettu kovia tuomioita. Päätekijät saivat ankarat ehdottomat tuomiot ja maksettavakseen miljoonien eurojen korvaukset. Suurimman osan väärennöksistä maalannut lempääläismies sai jo aiemmin ehdollisen tuomion. Väärennettyjä tauluja epäillään myydyn 2000-luvun alusta jopa satoja, pääosin yksityisille ihmisille. Tämä herra Matikka, voi nimellä sanoa, koska hän on pilven reunalla nyt. Tämä päätekijä sanoi, että niin paljon teet kuin kerkiät tekemään. Mähän tein, no en monia satoja, mutta satoja säreistöniemiä ja muita arvotöitä. Oikeastaan koko skaala, mitä löytyy Suomen kuvataiteilijoissa, näitä edesmenneitä mestareita. Se ei ole mitenkään ylentävää kertoa näitä, mutta tämä valitettava tosiasia on. Se oli ilmeisesti puskaradio, joka kertoo tämä niin sanotut ystävät täällä Tampereella ja muuallakin ne kertoi, että siinä on sellainen seppä, joka osaa tehdä mitä vaan. Se meni Helsinkiin asti ne jutut ja sieltä tuli sitten voimakkaita persoonia, jotka kertoi ihan konkreettisesti, että sun rahat tulee riittämään. Sulla tulee elintaso muuttumaan täysin, kun teet meille. Ja mä hullu lankesin siihen. Kyllä mä oon vakuuttunut siitä, että mun kädenjälki on ollut niinkin hyvä, että on mennyt Ateneumissa läpi. Silloin ei ollut näitä hienoja laitteita, mitä on tänä päivänä. Jopa hiukkastutkimuksia, maalinäytteet otetaan taatusti aidosta työstä ja verrataan tähän epäiltyyn työhön, niin silloinhan se paljastuu. Piirtäjäksi pitää syntyä. Maalariksi voi aina tulla. Ja mun hyvä opettaja sanoi, että tee ihan mitä kuvaa haluat, mutta sommittele se oikein. Se kuva on paska, jos ei sitä sommittele oikein. Ja siihen mä oon pyrkinyt, että se on tasapainoinen kuva. Oikeastaan se alkoi 80. kun mä muutin Ruotsista Suomeen takaisin paluumuuttajana. Mutta se metalliala on niin raskasta työtä, että mä en jaksanut enää. 60-luvulla aloitin metallissa ja jotenkin taiteeseen palo oli valtava. Ensin ostin vanhoja tauluja, myin niitä kauppiaille ja täällä sitten aloin oikein todella maalata ja kyllä se ystäväpiiri laajeni ja totta kai siinä ohessa naiset mukaan kuvioihin. En tiedä, tuliko ne rahan perässä mun luo vai henkilökohtaisesti vain tykkäs musta, mutta niitä oli ihan, sai potkia sivuun, niitä oli paljon, niitä naisia. Se oli julmaa aikaa kaikella tavalla, mutta juuri se, että kun sitä rahaa tuli suhteellisen paljon, niin se vei elämän siihen, että alkoholi tuli kuvioihin entistä voimakkaammin ja se huono elämä, mitä ei olisi saanut tulla. Se meinasi viedä mun järjen.
Oliko sulle sitä vaaleita kehystä? Mutta jos siihen Jeesus-tauluun saada? Toi on kyllä kultaa, mutta... No miksei tämäkin käy? Tää olisi räyhäkäs kehys. Kyllä tää kultakin käy siihen. Tää on hieno profiili. Eikä tää häiritse mitään tämä mulukku tässä. Hölökky mölökky. Suurin osa näistä vääristä mä vein joko Hyvinkäälle tai Helsinkiin tai johonkin jollekin huoltoasemalle. Ja mä siinä vaiheessa sain kulukorvausta siitä 300 €, 500 €, jopa 1 000 €. Mutta tämä on helppo homma. Vielä odotan sitä isoa rahaa. No, mä sain ne pinta kuivaksi. Sen verran, ettei käteen tartu, niin ne jo nopeaa myi niitä tauluja. Kyllähän ne saa tietenkin, jos ne epäilet, että ei tämä mene nyt oikein läpi, kun tämä on niin tuoreen näköinen, niin pistetään vähän paskaa päälle. Ja niitä vanhennettiin myöskin kauppiaiden osalta. Minä tein tietenkin sen alustavan työn, jotta heille kelpaa se taulu. Tarkoituksena on toi sulava vettä jään päällä ja niin poispäin. Et siinä on jotain muutakin tapahtumia kuin vaan pelkkää väriä. Mä luovutin ne työt ja odotin viikkoja, kuukausia. Sieltä tulee sitten tieto, että nyt se on myyty, että kohta tulee rahaa paljon sulle säkkikaupalla. Ei tullut. Se jurppii. Sitten mä luin lehdestä, että Ruotsin Pugouskin johtajatar oli ostanut mun maalaaman deserin 400 000 €. Maalaa vaan, maalaa lisää. Kyllä sä saat ne rahat. Näin vakuutettiin ja minä luotan ja odotan ja luotan. Se pisti vihaksi, mutta minkä niille voi? Kyllä mä sen aavistin, että se joskus loppuu tämä. Ei se voi jatkua. Pahan olon tunteena tai jotenkin se tuntuu. En mä ollut oma itteni, kun mä maalasin. No ehkä se viina helpotti. Sitä piti juoda sen takia, että se paha olo helpottaa. Ja teeskenteli koko ajan olevansa, mitä ei ole. Poliisi tuli, niin mä todella ajattelin, että nyt mä lähden kaulakiikkuun, ettei tässä tule mitään. Että minä en linnaan lähde. Ne tuli aamulla 9:00 ja mä olin täydessä touhussa. Mulla oli jopa telineessä märkä Särestöniemen taulu. Että eihän siinä ole enää mitään mahdollisuutta perääntyä. Sitten takavarikoi koko mun maalaustarvikkeet. Veivät pakettiautolla pois ja kyllä se tuntui kamalalta. Yhtä kamalalta kuin syöpädiagnoosi. Ehkä vielä pahemmalta. Nyt nykyhetkeen mä oon tyytyväinen. Ne on ohitte kaikki nämä pahat asiat ja tuomiot on kärsitty. Olihan se totta kai mielestä, että mä lopetan koko paskan maalaamisen. Että en mä enää jaksa. Mutta nyt se on alkanut uudestaan kiinnostaa omat työt. Mulla on tämän hetken tilanne se, että mä asun kerrostalossa ja mä maalaan vaimoni makuuhuoneen nurkassa talvella. Joskin ongelmana on se tärpätihaju ja muut maalilitkut. Tosin mä vien kuivumaan aina parvekkeelle, vaikka on pakkasta, niin taulut. Mutta kyllä me jotenkin ollaan toimeen tultu.
siinä maalaushommassa. Että ei ole vielä tullut erohankkeita. Näin. Mä teen tätä terapian puitteissa. Mä en tullut hulluksi, jos en mä saa maalata. Toinen vaihtoehto, että mä otan kynän ja piirrän. Mutta ei se ole sama asia kuin maalaaminen. Oho. Tutun näköinen työ. Se rahan ahneus voitti kaiken muun, mitä minussa on sisällä. Mä oon katunut sitä vahvasti. Siinä on mun paletti, vanha paletti. Ehkä siinä oli mielihyvää se, että mä osasin tehdä noinkin hyvin, mutta ei se hyvyys siinä mitään auta. Ne on vääriä täällä näin. Mä mokasin siinä, että luotin näihin ja tein niillä töitä. Vaikka ne on kehunut, että ne on hyviä jotkut mun tauluni, mutta en mä pidä niitä niin hyvinä. Ne se taiteellisuutta pätkän vertaa. Ne on kuvia, mutta ne on vaan kuvia ja hyvin maalattuja. Tehnyt taidetta. Ei mitään. Yrjö Saarinen, Kallen Kallela, Pekka Halonen, Vilho Lampi ja Veikko Viunoja. Hoho. Ai. Tuhma veli. Josko vielä kerkeäis, kun on vaikka on syöpä, niin kerkeä sitten oman kädenjäljen luomaan ja jotain kaunista. Vielä kauniimpaa, mitä mä oon tehnyt.